Hei, olen Raimo Jantunen. Hei, olen Raimo Jantunen. Raimo Jantunen. Hei, olen Raimo Jantunen. Raimo Jantunen. Hei, olen Raimo Jantunen. Soitan nyt afrikkalaista rumpua. Ai niin, tulet tulla supertähtikulma. Hei. Joo, niinhän mä oon. Moi, Raimo. Terve. No niin, nyt ne tuli. Ne tuli. Tässä on mun isoveli. Hei, sano jotain. Hei, no niin. Ja pääsit pilvin mukana sen kameran kanssa. Kertoisitko vähän itsestäsi? Joo. Elikkä mä oon Raimo Jantunen ja olen 27-vuotias, opiskelen Tampereella käyttöliittymäohjelmistokehitystä ja ne, harrastuksiin kuuluu musiikki, eli mä sanotaan, sävellän ja laulan itsekin ja sitten muuten sitten kuvailen aika paljon kaikkia tonne internettiin, kaikkia videoita ja tonne YouTubeen laitan kaikenlaisia videopätkiä itsestäni ja muistatko mitä sun pitää tehdä? Siellä toi munkki. Tai ei sillä että sä nuora huuli. Niin. Ja nyt on päällä. Hei, olen Raimo Jantunen ja nyt tulee munkin syönti temppu. Okei, nyt lähtee. Joo. Koetelen näin. En huomaa enää. Tussilla jonkun selkään niin isolla oma nimensä ja katsella sit sitä, kun se on siellä selässä lukee ja niinku ja että kaikki tunnistaa sut ja on se niinku on siinä jotain semmoista niinku todella maagista se, että niinku on saavuttanut jotain ja en mä tiedä, se on vaan kiva, että ihmiset tietää sut. Joo, elikkä tässä mä esittelen nyt tämän meidän niin sanotun
työaseman. Mun isoveli, niinku on tavallaan niinku tässä tää leikkaa näitä ja mä sitten niinku päätän miten leikataan ja niinku ja tota me käytetään tätä Windows Movie Makeria. Tää on hyvä, ohjelma ja sopii just niinku meidän tarkoituksiin ja sitten tätä me kuvataan tällä Sonin kameralla. Tää me kuvattiin ennen. Niin, se on rikki nyt. Me tehtiin kuperkeikkönä täällä. Muistat sen? Joo. Se oli yhden paras ilta. Niin oli. Se oli kyllä tosi hauska, ilta. Niin. Nyt näytetään näkyy. Joo. Tää me kuvattiin tossa pari päivää sitten. Tää on tosi hyvä. Ja moi kaikille. Ja mä näytän nyt teille yhden tempun, mitä mä oon harjoitellut sitä tosi paljon. Ja mä toivon, että se onnistuu nyt. Ja tää on kuperkeikka. Noniin. Ja katsotaan se, kyllä pysyn mukana sen kaaren kanssa. Kyllä mä pysyisin, muista. Kyllä mä oon palasin aika hyvin. Ja. Noniin. Tos hyvä. Ja. Siis se oli niinku aivan täydellinen. No, mitä mä itse oon sinne laittanut, niin no, kun mulla on paljon niinku tämmösiä luonnon, niinku Jumala on antanut mulle tämmösiä lahjoja, ja mä oon sinne mun karate-videoita, kun mä oon saan jujutsua paljon, mä oon semmosia huitamisvideoita sinne laittanut, ja kyllä mä siis voin myöntää, siis on mulla, en mä mikään julkis ole vielä, mutta on mulla niinku matkaa vielä sinne. Niinku, mutta kyllä mä omasta mielestä niinku oon aika paljon jo saavuttanut, että kyllä niitä mulla on, kuitenkin onhan mulla niinku kuka vaan voi katsoa niitä, ne on siellä kaikkien katseltavissa, koko maailma voi nähdä ne. Niin onhan se jo niinku, se on jo hieno juttu. Hehe! Ja Hampis! Tänään on tullut joku kommentti. Raimo. Mitä siinä sanottiin? Raimo. Tämähän on tosi hyvä, että täältä niinku monet semmoset, kenelle ei ole niinku mahdollisuuksia näyttää omia taitojaan, niin se on niinku hieno mahdollisuus monille ihmisille. Etkö te vaarantujuget? Etkö te vaarantujuget? Etkö te vaarantujuglaa? Huijaa hei baby, oot hyvä niinku, pieni leike, hei baby.
oot mun oma baby, baby. Katsemme kohtaa, hiki nousee pintaan. Tuntista on kovasti rintaan. Ei jää rakkaudella siintaa, hikeä nousee lisää pintaan. Baby, baby, baby. Mä taidan olla ihan rakastunut suhun nyt, hei. Ei oo mulla tuo sydän, kuka varastanut nyt, hei. Tuu tänne, baby, mun kanssa rakastumaan. Tuu taivaan.